on aika paljastaa teistä asioita. Oletteko te valmiit pelaamaan? Se ei pelaa, joka pelkää. Mm. Onko tämä joku totuusitehtävä? Ei. Vai jälkeen vaan virallinen kansalaisuus ja uudet kasvot jostain? Niin. Ei me mitään totuusitehtävä. E-kansalaisuus. Tylsyyttä pelata. Me pelataan Paljastuspiiri 2.0. Tämä on yksi mun lempipeleistä. Juoma-aluset. Te näette, niissä on vihreitä ja punaista, eli kyllä tai ei. Ja mä kysyn täältä kysymyksiä, mä oon itse pelissä mukana. Ja sit vastataan vaan, että päteekö tämä sinuun vai ei. Okei. Okay. Oletteko valmiita? Mua jännittää. No, kerta. Tiedän ihan liikaa jostain reality-sarjasta. Kyllä. En mä kyllä tiedä, mikä sulla on, mikä reality. No siis kaikki, mä katson The Real Housewives. Kaikki maailman kaupungit. Mulla on kanssa. Mä oon addikti. Ja mä katson, sama. Ja mä katson siis nämä Real Housewives. Sama ohjelma. Joka ikinen kaupunki, kaikki. Kyllä. Ja varsinkin YouTubesta nämä Biggest Fights, kun ne vetää toisiaan tukasta. Mä katselen ja syön nuudeleita. Ja... Joo, mä rakastan sitä. Siis, että se on ihan mieletöntä. Kyllä. Mikä kaupunki on paras? Mä en edes välitä. Miksi mä edes kysyin? Mutta Potomac on myös aika kova. Se on noussut nyt. Kyllä, kyllä. Kyllä. Ja Salt Lake City, koska siellä on se rikosjuttu. Atlanta oli kultavuosinaan hyvä. New Jersey oli kanssa. Mutta mä tykkäsin tästä Beverly Hillsistä tämä Erica Jane Gate, niin tämä on mielenkiintoinen. Plus niillä on, joo. Haltaisin ja niillä on fyffe. Mä voin käydä tuossa välissä okay, pankissa. Okei, joo, ei mennyt enää tähän. Mutta mä oikeasti rakastan sitä. Te selkeästi tiedätte niin aivan liikaa. Joo. Jostain realitystä. Joo. Olen harrastanut seksiä ihmisen kanssa, jonka nimeä en tiennyt. Sirpa. Noin, kato, hyvä me. Ihan oikeesti. Miten voit kaikkia muistaa? No just niin, tai ylipäänsä miksi edes kysyä? Mulla ei ole ollut oikeastaan, vaikka on ollut silkkuna villi, että ottaisi jonkun random tyypin. Niin. Mutta joskus on vaan huono muisti. Niin. Mä syytän sitä, että mä en ikinä back in the day, mä en käynyt treffeillä. Mä vaan niinku sit aina niin sanotusti pokasin jonkun niinku baarista yöstä ja sitten en mä tiedä sen nimeä. Niin, mutta ehkä näin voi olla parempikin joskus. Ehkä. Se voi olla. Mä vaan väitän, että mulla on vaan tosi huono muisti. Joo, sama. Sama, mennään siihen. Hän kyllä kertoi sen. Huono muisti. Tiedän tarkalleen, missä kaikki tavarani ovat kotona. Sä oot organisoitunut. No, mä en oo kyllä kauhean, mutta joo, mulla on siis tää hallittu kaos. Mulla jää siis asiat vaan mieleen, missä mikäkin. Niin kuin, se voi olla jossakin lattian nurkassa, mutta mä muistan, että se on se lattian nurkassa. Jos joku näkisi meidän kämpän nyt, niin siis mehän oltaisiin hoidossa. Sehän on perverssi. Mutta se kertoo, että tällä hetkellä mun mielen niin kuin varmaan sisustasta, kun teko on niin paljon kaikkea meneillään, niin siellä on semmoisia niin kasoja. Sun kumppani, onko se ok sen kaauksen kanssa? Hän on taiteilija. Joskus, jos ei se löydä mitään sieltä, sitä alkaa ärsyttää. Ja siis tää mun äijä on hienosti alkanut myös siivoamaan oma-aloitteisesti. Toi on se helpoin ja paras tapa saada toinen siivoamaan. Niin. Oot vaan ite tarpeeksi paskanen. Te ootte hirveitä! Ja totta muuten. Krapulassa panetustaso nousee. Ei. Miten sul voi olla? Mä en pysty... Eikö? Ei, mä en halua, että mun kosketaan. Oikeesti? Mulla on niin huono olo. Joo, ei. Jaa. Mun pitää kans olla niinku sillä, että mä oon kylkiasennossa, mulla on joku YouTube päällä ja ei sit tulla yhtään sörkkiä. Real Housewives. Sitten mä saan niinku, tietsä, tasaisin väliin, mä tulee sen munchies-olo. Niin sit mä syön vähän sen, sit mut tulee taas vähän huono olo. Sit mun täytyy taas jatkaa sitä olemista. Ja niin, että te kaipaatte vasta omaa rauhaa. Tai itse asiassa mä tykkään, että jos tietsä vähän silittää niinku päätä. Mä tykkään semmoista halaamisesta. Mut kun äkkiliikkeet, niin tulee huono olo. Mulla on aivan eri. Mutta mä oon kuullut, että miehillä on niinku... Joo. Kyllä siinä nousee joku ihmevaisto. Niin. Sitä se on. Seuraava. Olen salaa blokannut läheisiä ystävieni somesta. Siis millä ei blokannut? No tässä lukee blokannut, mutta sovitaan silleen niinku mutettanut, koska sitä mä ainakin tehnyt. En. Mutta en mä tiedä, ne ei ole kyllä ollut enää niinku silleen, ei ne läheisiä, en mä nyt lähipiirejä. Mutta sit jos teko on ollut jotain semmosia niinku puolituttuja, jotka on jäänyt sinne ja mulla on mennyt hermo. Ja mä en ole halunnut unfollaa, että ne ei suutu, niin mä oon saattanut mykistää. Mä poistan. Mä oon vähän semmonen tietsä niinku mustavalkoinen ihminen. Okei. Mä en edes jotenkin tajua, että joku voi suuttua siitä. Oikeesti? Mä oon jotenkin niin semmonen. Mä oon vähän mölli. Mä oon vähän sellainen, että no mitä? Toi on parempi, koska mä taas ylimietin, että nyt toi toinen, että se vetää kivarit. Mä voisin joskus miettiä vähän enemmän. Hei, kiitos. Nyt mä tiedän teistä todella turhia asioita. Mä oon tietty musta aivan liikaa. Tää oli vaarallinen. Tää oli kyllä hurjaa.